ja hyvää päivää. Sitä oltais taas täällä autokatoksella. Ja nyt ollaan vielä terassilla, mutta kohta mennään autokatokselle. Tuli Australiasta pussukka. Lähdetään katsoa miten se tuli. Joo, katsotaan mitä täältä löytyy. Antti 690 VP plus F. Lähdetään purkaa teippejä pois. No onpa tiukas. Mä ajattelin, että tämä on puhuttu repästä. Joo. Johtoja näkyy jo. Okei. Täältä. Australiassa samannäköisiä pusseja, mitä oli ihan täällä koti-Suomessakin saatavilla. Parit nippusiteet ja sitten on sensori. Tässä on tämmönen lämpötilan mittari. Ja tosiaan tämä tulee sitten tohon imuilman anturin väliin. Ja tässä on säädettävä potikka. Eli tää on kello 12 täällä ylhäällä. Ja sitten lähdetään tänne päin pistämään, niin mitä enemmän pistäisi, niin sen enemmän polttoainetta pitäisi tulla. Keskustelin tästä asiasta vähän, että jos ei olisi mitään ohjelmaa pyörässä, niin se voisi olla jopa 5 kello 5 kohdalla tämä anturi, mutta nyt kun mulla on siellä, pitäisi olla Akran kartta, niin ehkä 1,5 olisi ihan hyvä. Tai 1:30, jos kelloajoista puhutaan. Toisessa pussissahan on sitten jo ammattilaiset tietää mikä täällä on. Täältä löytyy sitten toinen anturi ja tää on sitten tohon noin O2-sensoriin. Aika simppelin näköinen juttu, myöskin muutamat nippusiteet tuossa on mukana ja tää laitetaan sitten sinne O2-sensorin väliin. Niin tämän pitäisi olla semmoinen, että tää tosiaan oppii sitä optimaalisesti säätämään sitä seosta. Ja tämä vaikuttaa nimenomaan alakierrokselle alle 4000 kierrosta, kun taas tämä on sitten yli 4000 kierrosta. Niin ajattelin ottaa testiin. 195 Australian dollaria maksoi nämä kaksi yhteensä ja 20 Australian dollaria oli postikulut, teki yhteensä 100 euroa, oliko 110 euroa nämä osat. Siihen sitten tuli alvit päälle, eli parikymppiä. 25 euroa tai 26 euroa oli sitten. Ja tietenkin postillehan pitää aina maksaa, kun jotain postia koskeekin, niin totta kai sä maksat postille siitä sitten tullin käsittelymaksut ja muut 5 euroa vai 3,90 tai mitä se onkaan. No, joka tapauksessa. Ei siinä sen ihmeempää. Lähdetään tuonne pyörän luokse ja pistetään paikalle ja katsotaan miten toimii. Oi hitto, se on aina yhtä mukava homma huomata, että pitää alkaa jotain tekemään, niin huomaa, että viime reissun jälkeen en ole jaksanut pestä pyörää. Joten pestään se ensin ja lähdetään sitten homma. No niin, nyt on pesty, niin laitetaanpa asentelemaan. No niin, tässä oli jo niin innoissaan tuossa purun jälkeen alkoi asentelemaan jo, mutta katsotaanpa nyt vielä. Tosiaan sai tankit irti ja muut, niin miten tämä tulee. Tässä on nyt tuo vakio, liitin, mikä oli kiinni tässä ilmanputsarissa. Niin nyt sitten tästä Kefmodin palikasta niin laitetaan tohon väliin. Lukittuu tohon vakioliittimeen ihan ok ja sitten laitetaan tämä tähän kiinni ja katsotaanpa menneekö se tuosta ihan noin. Ja nyt pistetään se tohon
kello 2. Hyttyset on alkanut tulemaan. Pistää se tuohon kello 2. Ja käydään kohta testaamassa, että vaikuttaako ajomukavuuteen. Sitten oli se toinen anturi, niin sen liitin on tässä sitten. Ei siinä muuta kuin otetaan toi tosta irti ja pieni ruuvimeisseli, jos sillä saisi sitä teennettyä sen verran. No. Sen verran oppinut näissä hommissa, että ihan hirveästi ei kannata voimaa käyttää. Yleensä se liiti hajoaa tai johto irtoaa tai jotain muuta. Joo, nyt se lähti tosta irti. Siellä on hiekkaa tietenkin sisällä. Mutta tosiaan tuossa on tommonen kynsi, niin sitä nostaa vaan ylöspäin, niin se irtoaa tosta lukitteesta. No niin, eli nyt on tosiaan tämä asentamisen vuoro. Sama homma kuin tuossa edellisessäkin, että näähän menee ihan niinku päittäin noihin vakioliittimiin. Ainut vaan, että mihin kohtaan tämän mokkulan sitten kiinnittää tänne runkoon. Sitä tässä niinku eniten arvuuttelen tällä hetkellä. Katsotaan, jos löytyisi joku hyvä paikka, mihin se laittaisi kiinni. Laitetaan piuhat paikalleen ja aletaan katselemaan, miten se sinne asettuisi omalle paikalleen sitten. Kyllä. Ja sitten täällä on tää alkuperäinen liiti, niin se laitetaan sitten tähän kiinni. Noin. Ja hyttysiä riittää. Joo, niin tosiaan nyt tää on tässä melko tiukasti kiinni ja ei ole ihan liian kireellä tämä johto tässä näin, mutta napakasti kiinni. Löytyy tämmöistä suojaa vähän tuolta varastosta, niin ei mene tuo tarra eikä hieru tämäkään sitten tuohon runkoon ihan suoraan. Joo, ei mitään muuta kuin nuo leikaten pois ja laitetaan takaisin tankit kiinni ja lähdetään katsomaan, että käynnistyykö tämä pyörä enää. Noin. Hyvä. Joo, tosiaan niin tästä sanottiin, että täällä on näitä ohjeita. On näin sitten, että kun olet yhdistynyt tuon, niin laitat tuo sensori johonkin semmoiseen paikkaan, että siinä ei lämpötila hirveästi pääse nousemaan. Niin aletaanpa tutkia, mihin se pistettäisiin. Tohon olin toivonut, että tuo olisi mennyt, mutta siellä on jo lisävalojen relettä ja kaikkea muuta näköjään niin paljon, että ne vie tosta kaiken tila. Käännetään toisinpäin. Tuo johto menisi paremmin tonne sisälle. No. Tämäkin voisi olla kyllä jossain tosiaan muualla. Siinä mielessä, että eihän tätäkään tuu sitten varmaan kauheasti säädettyä, kun se on kerran kohdillaan. Mutta nyt se on kuitenkin tuossa saatavilla, jos tarvii. Ja nyt se on mennytkin jo nollille. Sitäkin pitää sitten seurata, että pysyykö se kohdillaan vai alkaako se siitä liikkumaan. Ja tuo menee vaikka tonne. No niin, no kyllä niin sit saatiin sinne, kun vähän aikaa harjoitteli. Ainakin virrat tuli vielä, ettei saatu hajotettua sitä. Käyntiin se lähti. Ensimmäiset testiajot menossa, katsotaan tuntuuko minkäänlaista eroa. Jotenkin tuntuu, että tuolla
yläkierroksissa ainakin tuntuisi ero. Mutta sehän on ihan persdyno hommia tämä, että ei sitä tiedä, onko siellä oikeesti mitään eroa sit vai ei. Koitaanpa tässä vähän ajellaan näitä hissuksia, katsoo, että onko tää tasaisempaa tää meno. Toki tässä olisi 100 kilometrin matka, mulla on nyt 71 ajettu, joten sit kun on 171, niin tiedetään lisää asiasta. Ensi tunnelmat modeista. Ehkä tuli vähän piristystä ylärekisteriin. Alarekisterissäkin aika rauhallisen oloisesti menee. Ehkä teknisessä ajossa huomaa sitten taas paremmin sitäkin, että miten se menee. Ja hei, tossa nyt näkee sen, että mulla aikaisemmin lämmöt oli koko aika siellä ylärekisterissä. Eli oli 2 palkkia. Tuolla vaikka jo tällaista suoraa tietä, niin se oli tuolla se lämpö. Tuolla ihan ylhäällä. Niin nyt, mä en tiedä näkyykö tässä näin. Mutta tossa näkyy, jos näkyy, niin nyt ollaan puolessa välissä. Elikkä jotain se vaikutti. Keli on kuitenkin plus 20 ja se oli silloin aikaisemmin ihan, vaikka oli 0 tai plus 2 tai 3, niin mulla oli lämmöt niinku melko lailla tapissa koko aika. Nyt kun on tää modi tossa paikallaan, moottorilämmöt on huomattavasti alempana. Mikä on tietenkin hyvä asia. Että se ei ole ihan koko aika tuolla niin korkealla pysty. Varsinkin jos ajaa teknistä ajoa ja muuta, niin siinä se niin helposti tulee sitten, että se lähtee niin kuumenee turhankin paljon. Ja öljytkä ei tykkää siitä, jos ne ihan liian kuumalla käy. Mutta tässä oli nyt tämmönen ensipurasu, ensitesti. No niin, nyt on modit päällä ajeltu suljetuilla testiympäristöillä. Ja tosiaan niin ihan on itse ollut tyytyväinen. Vaikea sanoa kuinka paljon se oikeasti nyt vaikuttaa mihinkin. Alakierroksilla ja alarekisterissä mun mielestä niin jaksaa vääntää ehkä vähän paremmin. Olen itse ihan tyytyväinen, en uskalla lähteä kellekään suosittelemaan kuitenkaan sen perusteella, että aika pieni se muutos kuitenkin sitten on. Mutta ei sitä ainakaan haittaakaan ole ja lämpötilat pysyy kurissa mulla nyt paljon paremmin. Siinä mielessä huomaa, että käy vähän rikkaammalla kuin ennen. Ei mitään, seuraavia videoita. Morjens. Moottori herää, sydän lyö, polut ja hiekkatiet seikkailu kutsuu.